Eilen kävin ensimmäistä kertaa laittamassa iskukoukut tälle keväälle tai koko talvelle, niin jäälle ja nyt on vuorokaus mennyt ja ajattelin, että nyt lähdetään kokeilemaan, että onko se hauki ollut liikkeellä, niin lähdetään katsomaan, että onko sieltä mitään kaloja tuloillaan vai ei. No niin, siitä nyt lähtis. Katsotaan, onko täällä ollut mitään elämää. Täällä ei ainakaan mun mitään. Aivan tyhjä. Sitten seuraava. Täällä on jotain. Ainakin ollut. On täällä joku. On täällä joku. Jes. Jes. Hyvä. Sieltä saatiin ruokakala. Sitten seuraava. Katsotaan mitä seuraavaa. Täällä on jotain. Ilmeisesti. Ehkä. Missä se onkin? Ei olekaan. Onhan meillä täällä auki. Toinen hyvä möllikkä. Toinen hyvä möllikkä. Sitten olisi taas. Taas yksi. Koukku koettaan. Sitten viimeistä. Tyhjä oli sekin. No niin, iskukoukku kausi avattu onnistuneesti ja 6 koukkuu ja 2 kalaa. Ei mitään valtavia haukia, mutta tuommoisia kilon ehkä vähän päälle. Ei paljon, niin pääsee haukipullien teko kotoon, mutta kyllä se näköjään iskukoukku alkaa olla toimiva homma taas, kun tänne kevääseen päin mennään. Niin tarvii vielä tuossa yrittää laittaa uudemman kerran, niin koukutkin järveen. Hei, kiitos, että katsoit videon ja palataan seuraavan videon merkeissä.